sakki tänään minä vaan. Näin. Hyvä tahti. Hyvä tahti. Hyvä tahti. Minä menee. Hyvä. Hyvä. Painotta kielelle. Onko pohkeessa, kun näyttää juttu? Hyvä, menne. Maali lähenee. Paino, älä anna periksi. Hyvin liikkuu äsken, paino sinne eteen. Kroppa alhaalla. Kevitä vielä. Paino takia. Anna mennä loppuottiin. Kymmenen metriä. Kuka menee? Näitä reisiä. Pikku askeleen. Mennään. Sitten tiukaksi. Hei, kuka seuraa? Hyvä, paino. Me tulee! Jatsaa! Alemmas vaan. Pikku askelta koko ajan. Hyvä, nyt löytyy. Pikkuun koko ajan. Paino alhaalla. Hyvä. Lyhyt askelta. Alas tummas. Mennään. Tärkä saatolla. Vielä. Ei anna periksi. Jatka vain! Ei oo paljon!
sulle pystyy sieltä, niin lähtee liikkeelle. Kyllä, kyllä. Paino takiöillä. Tulee koko ajan. Hyvä, hyvä. Pyssäytä! Saat liikkeelle! Pyssäytä! Mene!
Liikkuu koko ajan, nyt et pysähdy! Paino, paino, paino! Ela tekee töitä kohta aivan samaa, anna mennä! Se kuulottaa! Mikä se kiva on työ? Loistavaa! Nyt ajat vaan taaksepäin, helppo! Lantio ylös! Yläselkä tiukaksi, lantiota ylös! Ja varmasti vain tulee sieltä. Pysähdy! Nyt painat vain sen poltteen läpi, painat vain! Tekoja, tekoja! Liikuu koko ajan, älä pysää! Mennään! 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 Liikkuu, kannata kaiken omaa! Liikku, liikkuu! Liikkuu koko ajan, nyt et pysäytä! Paina, paina! Me loppuun asti. No mene vaan! Mene ylöspäin. Mitä sanotaan? Ja täältä vaan. Mä pysähdy. Hyvä. Liikkuu! Älä sinne nyt! Mistä se? Hyvä liikaa! Hyvä kenkä! Hyvä kenkä! Siellä stadionille. Hyvä kenkä! Nyt on hyvä! Nyt on hyvä! Piettu! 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 Nää pysähdy! Aina vaan! Kunnon ei tuukin ovaa! Tikkaa tikkaa! Hyvin menee! Hyvin menee! Kunnon ei tuukin ovaa! Hyvä! Mennään! Ei ole pitkä kieltä! Paina, paina, paina! Paina vaan, paina vaan! Ota vaan metri ennään! Mennä vaan! Joo. Pysäkö kytkeen? No myyrää, myyrää! Mennään! Thank you.
se nyt tää nopeasti! Hei! No niin, ja pakioille! Ei polkee polkee! Liippuu koko ajan! Hyvä! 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 Villikko! Hyvä! Hyvä! Sulla ei ole helppoa.
15 sekuntia jäljellä. Varmasti löytyy. Kolmas viimeinen lujaa nopeaa. No niin, töitä! Menne, menne! Viimeinen sekunti, aika! Lomennot sitten, muistu. Kiekailija valmis. Aika on lonne, valmiit. Hep! Sitten. Puoli minuuttia mennyt. No niin, tarkasti vaan. Ja sit täältä loppuu. Hyvä. Yksi, aika. Hep!
Puristaa!
siinä vähän. Aikolanne valmiin. Hep! Alemmas. Meiltä käy vähän hinkaa. Pistää. 15. Pikku saa lanssua. Aksut se lukkia täynnä. Minuutti täyteen. Mennä vaan. Voi, sä pitää vielä. Mennä. Tällainen. Valmiin. Hyt. Jalat käy.
30 sekuntia mennyt. Loppu suoraan! Ei mitä, ei mitä. Mennä vaan. No niin. Nostat sen. Sen mikä tiukkana otat sylliin sen. Hei, takka. Valmiin. Mä huun pois. Yritä Naomi! Minuutti mennyt. Otat samalla lailla kuin äsken, kun sä saat sen sylliin. Parannat sitä asentoa, otat alempaa kiinni. Vittu joulumieli, nyt lähtee säästään nää. Aikaan saa satana kottusäkki kiinni. Vittu! Oi, nyt asen. Perse alas ja nostat ylös. En minä oksa! Aikoillanne. Valmiin. Hep! Ja sama! Tarkasti vaan! Hyvä vauhti. Sä hengittää koko aika. Mene vaan! Niin, painaa vaan! Keuhkoja löytyy! No niin, ja tarkasti syli. Hyvä. Oispa vaan. No niin. Käsi vaan. Ja varmasti hyllylle se. Paulis. Hyvä. Ja vauhtia. Jää tämä. Tuolla kunnolla. Hyvä! Hyvä, hengitä! Paina! Nyt kaivat sen sieltä. Osaat sen. Kunnon hapeet sinne. Kyykkäät sen ylös. Mä lähden nostaa sitä sillä selällä. Valmiin. Hep!
Mitä? Mitä? Pitääkö saa hengittääkin? No nyt hengittäkää! Eikö saa mennä samalla hapella? Ei! Kaa, ei kai osaa sieltä. Näytä miten se nostetaan. Täällä kamerassa näytä on hyvä, mitä näyttää haulusta. Ei, ei. Siinä meni lasivoitto, jumalauta. Onko tämä niti? On. Valmiin. Hyvä. Henkinä, henkinä. Ja vauhti. Jalat käy jo. Mene, mene, mene. Hyppää se. Jalat käy jo. Mene, mene. Hyvä. Paikallanne. Valmiin. Ne menne. Kuka alkaa kunnolla? Kuka alkaa kunnolla? Noniin. Tätä haluis. Anna mennä vaan. Suosti. Hyvä. 37. Tarkasti. Hyppäätä sylli. No ja saa saman tien. Anna mennä. Hengitä. Hyvä. Menee. Kaapi. Niin. Kulun puhalla. Noin. Että meillä oli tuo pisteytys tehty niin, että miehet ja naiset olivat samassa, mutta tasa-arvon vuoksi palkitsemme parhaiten sijoittuneen naisenkin. Pitemmittä puheitta, lähdetäänpä luettelemaan sijoituksia. 10. sijalla pisteillä 42 Mikko Oinas. Sijalla 9 pisteen 39 Jouni Innanen. Joo, mene vaan siihen. Tulee vaikka. Otetaan lopuksi sitten kuvaa kaikista. Joo. Siellä 8. Taina. Pisteen 38,5. Isoa tasoa. Elämässä ensimmäiset vahva miesjoukko naislajien kokeilut. Sitten siellä 7. Simo. Pisteen 33,5. Siellä 6. Heikki, pisteen 29. Siellä 5. Toni, pisteen 26. Siellä 4. Riia, pisteen 22,5. Ja hän saa tulemaan. Kokonaiskilpailun 3. sija, pisteen 20,5. Janille! Lähdetään ensin! Tää Jani! Toivoa!
Sieltä 2.14. Puoli. Kemin konkari Mikko. Ja arvoisa kirkkaammalla podiumilla 5.11. puoli Robert Virkkiö. Ja rampekin tänne, niin jos sitten joku sitten kehtaisi vaikka meikäläisenkin telefonilla. Meettekö te tuohon sitten?